Mikael Gabriel, toinen Tampere-talon lauantaisen popkonsertin tähdistä, on ollut viime aikoina julkisuudessa poikkeuksellisista syistä. Räppäri on syyttänyt Nelonen mediaa musiikkinsa boikotoinnista. Boikotti johtuisi Nelosen Vain elämää -ohjelmassakin esiintyneen Gabrielin tulevasta tuomarinpestistä kilpailevan MTV-kanavan X-Factor-ohjelmassa. Gabrielilla on ollut esittää faktaa väitteensä tueksi. Sen jälkeen, kun Gabrielin pesti 13. kesäkuuta julkistettiin, artistin musiikin soittaminen Nelosen radiokanavilla loppui lähes täysin. Esimerkiksi Gabrielin Lumi teki enkeli -eteisen soi kesäkuun kahden ensimmäisen viikon aikana Nelosen kanavilla yhteensä 36 kertaa. Julkistusta seuraavien 4 kuukauden aikana sitä ei soitettu kertaakaan. Eteenpäin hyvässä hengessä Nelonen median radioiden musiikkipäällikkö Mikko Koivusipilä on kiistänyt julkisuudessa soittokiellon. Gabrielin biisit Vain eivät ole nousseet soittolistoille, kuulostaa hataralta, onhan Gabriel yksi maan suosituimmista popartisteista. Nyt myrsky vesilasissa näyttää kuitenkin laantuneen. Maanantaina 20.11. Gabriel kertoi Facebookissa istuneensa alas Nelonen median radioiden johtajien kanssa ja puhuneensa asiat halki, yhteistuumin sovimme menevämme eteenpäin hyvässä hengessä, Gabriel kirjoitti. We'll be right back.